reilaamisessa on monta parasta asiaa. Se, että se on edullista, se on monipuolista, tapaa valtavasti ihmisiä, pääsee kokeilemaan omia rajojaan ja käyttää kielitaitoa. Satu Silta on elämänsä aikana reilannut useita kertoja. Ensimmäisen kerran jo nuorena ja viimeksi nyt aikuisiässä. Interrail täyttää tänä vuonna 40 vuotta. Miten Interrail on muuttunut vuosien varrella? Se on muuttunut rajoitetusta vain nuorille tarkoitetusta kortista kaiken ikäisille. Tänä päivänä pystyy ostamaan erilaisia kortteja 5 päivästä kuukauteen. Eläminen sopii parhaiten täysikäisille, että sen jälkeen kaiken ikäisille. On tavannut perheitä, nuoria, vanhoja, kaikkia mahdollisia. Tuoreen kyselytutkimuksen mukaan Interrail koetaan edelleen hyvänä tapana matkustaa Euroopassa. Lähes 60% vastaajista oli sitä mieltä, että Interrail on yhtä hyvä tai parempi tapa matkustaa Euroopassa kuin aikaisemmin. Interrailhän on tosi näppärä. Siinä on yhdellä lipulla 30 maata. Pääsee suoraan kaupungin keskustaan elämään sykkeeseen ja tapaa ihmisiä matkan varrella. Useampikin lähtisi, jos heillä olisi sopivaa aikaa ja hyvä matkakumppani. Tutkimuksessa suurin osa vastaajista, eli 63%, oli sitä mieltä, että Interrail sopii kaiken ikäisille ja vain 19% oli eri mieltä. Heillä oli esimerkiksi pieniä lapsia. Osa oli sitä mieltä, että heillä ei ole aikaa pitkin matkoihin, vaan he haluavat lentää suoraan johonkin tiettyyn kohteeseen. Nykyisin hieman enemmän on näitä aikuisia interreilaajia kuin aikaisemmin. Reilut 2/3 on nuoria ja loput on sitten näitä aikuisia ja senioreja. Jos Eurooppaan haluaa päästä reilaamaan, niin suomalaisten on aluksi ylitettävä meri haluamallaan menopelillä. Joko laivalla Turusta tai Helsingistä Tukholmaan, ja monet nykyisin lähtevät lentäen suoraan johonkin Keski-Euroopan kohteeseen.